Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden futisuutisvideon pariin. Tänään meillä on, mä voisin sanoa, että on yksi harvinaisimmista futisuutisvideoista, mitä mä oon koskaan tehnyt. Ja se, joka arvaa syyn, niin voittaa hyvää onnea seuraavaksi 50 vuodeksi. Teillä on 5 sekkaa aikaa arvata, voitte laittaa myös paussille. 1, 2, 3, 4, 5. Tämä on mun ensimmäinen futisvideo ikinä, jossa me puhutaan pelkistä toppareista. Kyllä, kuulitte aivan oikein, tänään me ei puhuta Messistä, Rollesta, Neymarista, Pappesta, Haalandista, kenestäkään hyökkäävästä pelaajasta. Ei edes kenestäkään keskikentästä, vaan pelkistä puolustajista. Pidemmittä puheitta, hypätään päivän ensimmäisen uutisen pariin. Puhutaan 31-vuotiaasta ranskalaisesta topparista Rafael Varanesta. Varane moni muistaa. Ehkä parhaiten Real Madrid ajoilta. Hän edusti Real Madridia, joo, en nyt muista ihan tarkoitus, olisiko ollut vuodesta 2011 vuoteen 2021 saakka, joku tämmönen 10 vuoden käppi siinä taisi olla. Voitti Real Madridin kanssa muun muassa 4 mestariliigaa ja parhaimpina kausina Varanea pidettiin ehdottomasti yhtenä maailman parhaana topparina. No sitten kesällä 2021 siirtyi Manchester Unitediin ja Manchester Unitedissa homma ei sit ollutkaan ihan samanlaista. Lentokiitoa, mitä Realissa 3 kautta on nyt Manussa mennyt taakse, ja Varane, no, ei ehkä Manussa missään kohtaa vakuuttanut, ainakaan samalla tavalla, mitä Real Madridissa. Nyt Varane olisi voinut tehdä jatkosopimuksen Manun kanssa, paitsi ettei olisi voinut, koska Manu ei koskaan tällaista jatkosopimusta edes tarjonnut, eli Varanelle ei annettu edes mahdollista näyttää tasoansa vielä, ja kuitenkin vasta 31V, eli ei todellakaan mikä ikäloppu, ja moni 31-vuotias toppari saattaa olla elämässä parhaassa vaiheessa, joten muistetaan se fakta. Niin, Varane on siis tällä hetkellä vapaa-agentti, eli basically hän saa keskustella minkä tahansa muun seuran kanssa mahdollisesta siirrosta. Paljon on puhuttu siitä, että voisiko nyt olla jo aika Varanen siirtyä Saudi-Arabiaan, koska moni 30V, vähän yli 30V on viimeisen vuoden, puolentoista vuoden aikana siirtynyt Saudi-Arabiaan, totta kai niiden suurten massien perässä, ja siellä on Varane vanhoja pelikavereita, löytyy Rolle, löytyy Benzema, Ramos saattaa sinne siirtyä, joten siinäkin mielessä taisi mahdollinen siirto. Mutta joka tapauksessa Varane on myös huuttu Major League Soccerin, ja me tiedämme, Major League Soccerista löytyy myös näitä vanhoja staroja, ja aika paljonkin, ja nyt, ja myös hänen kasvattajaseuraansa Ranskan liigassa pelaavaan Lenssiin. Ja sekin olisi tietysti ihan semmoinen respect-siirto. Mutta nyt häneen on ottanut yhteyttä Serie A:han noussut Como. Eli Como siis tulee tämmöiseltä, Como-niminen joukkue tulee Como-järveltä. Como-järvi sijaitsee Italiassa, ja olen itsekin tällä Como-järvellä vierailut noin puolentoista päivän ajan viime elokuussa, ja voin sanoa, että ihan tälleen nopeana huomiona, Komojärvi on yksi kauneimmista paikoista, mitä mä oon koskaan nähnyt. No, se asia sikseen, Como on seura, joka Cesc Fabregasin johdolla nousi viime kauden päätteeksi Serie A:aan. Cesc Fabregas tosiaan vanha jalkapallolegenda ja toimii Komon päävalmentajana. Hän yrittää houkutella vahvasti Varanea Serie A:han, ja Varane on kiinnostunut. Varane tulee matkustamaan, oliko se niin, että tällä vai ensi viikolla Komolle ja keskustelee mahdollisesta siirrosta. Ja mulla on pieni semmoinen kutina, että kun Varane näkee, kuinka kaunista Komolla on, niin Varane ei voi vastustaa mahdollisuutta siirtyä Komon seuraan tai Komon peräsimeen. Ja mä itse asiassa toivon, että näin tapahtuisi. Toivotaan parasta. Pelätään pahinta. No, joka tapauksessa kaikki tietää, että Manusta toppareita nyt Varane lähtee ja näin edespäin. Manu tarvitsee uusia toppareita. Ja tästä me päästäänkin aika kätevällä aasin sillalla siihen, kenet Manu tulee mahdollisesti hankkimaan. Viime futisuutisvideossa mä puhuin, että Barcelonan pitää ehkä myydä Ronald Araujo muihin maisemiin. Manu on yksi näistä seuroista, joka on kiinnostunut. Manchester United on myös kiinnostunut Jarrad Branthwaiteista, eli Evertonin topparista, joka pelasi huippukauden valioliigassa.
tää tämmönen välihuomio tähän. Jared Braithwaite tulisi maksamaan kuitenkin noin 82,5 miljoonaa euroa, eli se on se summa, mitä Everton hänestä vaatii tai pyytää. Ja en mä nyt sano, että on ongelma Manulle. Manu on kuitenkin ihan hyvässä taloudellisessa tilanteessa oleva seura, mutta varmasti Manukin haluaa vähän halvempia vaihtoehtoa hakea, ja yksi näistä voisi olla hollantilainen 24-vuotias Matthias de Ligt-niminen toppari. De Ligt, varsinkin silloin 17-18-vuotiaana, hän oli uskomattoman lupauksen maineessa, eli de Ligt pelasi tosiaan silloin Ajaxissa, ja miten hyvin hän pelaskaa. Hän oli käsittämättömän tavalla, miten sen sanoisi, kypsä niin nuoreksi, kypsä johtaja. Sitten hän siirtyi Juventukseen. Vuosien päästä Juventuksen jälkeen siirtyi Bayern Müncheniin kesällä 2022. Nyt kahden kauden jälkeen voi olla aika jälleen kerran vaihtaa maisemaa, nimittäin Bayern Münchenissä hän on hieman jäänyt Kim Min-jaen sekä Upamecanon tavallaan taakse, eli hän ei missään nimessä ole mikään selvä ykköskentällistön mies, joten De Ligt varmasti haluaisi jonkun uuden haasteen uralleen. Manu voisi olla se. Se voisi olla ihan hyvä, varsinkin siitä, että Manu pelaa Valioliigassa. De Ligt varmasti haluaa urallaan kokea Valioliigan huuman. De Ligt olisi Manulle paljon halvempi kuin tämä Jared Braithwaite sekä Araujo. Ja De Ligt myös varmasti aika kivasti tulisi toimeen Manun päävalmentaja Erik ten Hagin kanssa, koska tosiaan Erik ten Hag oli juurikin se valmentaja silloin Ajaxin huippukausilla. Oliko se kausi 2018-19, jos en ihan väärin muista, niin silloin siellä oli De Ligt, siellä oli Frenkie de Jong, nämä huippupelaajat, ja saa nähdä, että tuleeko tällaista siirtoa tapahtua. Mutta sitten se päivän pääuutinen. Mä mietin tätä otsikkoa jo siis ennen kuin mä tämän videon kirjoitin. Mulle ei tullut mitään muuta mieleen kuin se, että mä en olisi ikinä uskonut. Mä en olisi ikinä uskonut, että EM-kisoissa pelaa pelaaja, josta mä en ole kertaakaan elämässäni kuullut, ja se on tällä hetkellä joka ikisen fanin huulilla. Joka ikinen seura haluaa hankkia tämän pelaajan itselleen. Mä en olisi ikinä uskonut, että tämmöinen tilanne voi olla mahdollista. Ja se pelaaja on 22-vuotias Ricardo Calafiori. No joku saattaa olla nyt silleen, siis kuka? Mutta jos olette yhtään Italian matseja EM-kisoissa seurannut, niin tiedätte kyllä tämän äijän. Tämä on 2000-luvun alun toppari. Tämä on Nesta Maldini. 2000-luvun alussa myös Cannavarolla oli hiukset, pitkät hiukset. Niin tää Calafiori, tää tuo ei pelkästään hiustyylin, vaan myös puolustustyylin takaisin. Meillä on monen vuoden jälkeen jälleen kerran Italiassa uusi tämmönen mahtitoppari. Calafiori tosiaan edustaa seuratasolla Boloniaa, pelasi loistavan kauden Boloniassa viime kaudella. Hän on sitä ennen edustanut Roomaa, Genoaa ja Baselia, ja niin kuin sanoin, tosiaan vasta 22-vuotias, eli uran parhaimmat vuodet on eittämättä vielä edessä. Calafiori on pelannut loistavasti EM-kisoissa, no joo, yksi oma maali Espanjaa vastaan, mutta huikea ratkaiseva syöttöpiste Kroatiaa vastaan. Hän on johtaja. Hän tulee aivan varmasti tulevaisuudessa olemaan oman seurajoukkueensa kapteeni ja mahdollisesti myös maajoukkueen kapteeni. Mä en näe tässä epäilystäkään. No, joka tapauksessa tällä hetkellä Bologna tiedostaa, että voi olla lähes mahdotonta pitää Calafiori omassa joukkueessaan ensi kautta ajatella. Ja se on varmasti täysin totta, koska moni huippuseura on Calafiorin perässä. Juventus on ollut kuukausien ajan jo kiinnostunut Calafiorista, ja Calafiori on näyttänyt vihreätä valoa aikoja sitten Juventus-siirrolle. Boloniassa viime kaudella valmentanut Thiago Motta on Juventuksen uusi valmentaja, joten siinäkin mielessä taisi hyvin looginen siirto. Mutta ei pelkästään se, että Juventus on kiinnostunut. Bologna haluaa kuulla myös muiden maiden huippuseuroilta kiinnostusta. Valioliigassa on paljon kiinnostusta huippuseuroilta, muun muassa lontoolaiset Arsenal ja Chelsea ovat kiinnostuneet Calafiorin palveluksista. Ja sit mikä parasta, kuninkaalliset, jalkapallon kuninkaalliset, Real Madrid on kiinnostunut Calafiorista.
Ja silloin kun Real Madrid koputtaa, niin siinä voi yhtäkkiä jäädä Juventuksen kiinnostukset. Ne voi jäädä aika jalkoihin. Arsenalin kiinnostukset, Chelseain kiinnostukset. Ne voi jäädä taka-alalle, koska Real on niin suuri seura. Jokainen pelaaja haluaa siirtyä Realiin, tietyllä tavalla. Joo, on pelaajia, jotka on ollut urallaan Barça-faneja. Ja nekin on silleen, jos Real kutsuu, niin nekin on silleen, okei, pakko siirtyä. Calafiori voi olla seuraava Real Madridin huipputoppari. Jos ei vielä, niin ehkä vuosien päästä. Koska voi olla, että nyt Juventukseen ja Juventuksesta Realiin. Sekin on mahdollista. Joka tapauksessa tässä on pelaaja, josta tullaan käymään armoton kilpailu tänä kesänä siirtoikkuna. Musta tuntuu, että tästä tulee niinku melkeinpä riita, kuka tämän pelaajan itselleen saa. Tätä tulee olemaan mielenkiintoista seurata. Mä sanon, pitäkää mielessä nimi, Calafiori. Ihan vaan sen takia, että se voi olla tulevina vuosina maailman paras toppari. Ehkä vähän liikaa hypetystä nyt, mutta mä sanon tämän. Ei mulla muuta tähän päivään, niin kuin sanoin, historiallinen Tandem futisuutisvideo, pelkkiä toppareita käsittelyssä. Niitä mä harvoin käsittelen, joten ehkä nyt oli sen aika. Muistakaa tykätä, muistakaa tilata ja kuka voittaa EM-kisat? Se iänikuinen kysymys pyörii edelleen meidän keskuudessamme ja siihen emme vieläkään ole saaneet vastausta, joten ei muuta kuin kommentoimaan. Nyt se on mun puolesta. Moi!